No heipä hei, hyvää huomenta. Nyt lähdetään Tilhin kanssa ulkoiluttaa lampaita. Eiks niin? Niin. Yes, nyt lähdettiin. Onko kivaa? Lähdekö temppu? Hyppää, hyppää! Ui, hieno temppu! Siinä saa ensimmäisen palkinnon. Vielä. Vielä. Hyvä! Ja toinen palkinto. Joo. Vielä. Hyvä, Anna. Muistatko näiden nimet? Tää oli Anna. Tää on Elsa. Ja tää on Siiri. Juostaanko? Juosta kelpo. No niin. Jos me lampaat menee piiloon, niin mä lasken. Sä lasket lampaita? Niin. No sitten me mennään nukkumaan. Ei kun mä en laske lampaita, lasken yksi. Niin mä lasken 9, niin ne lampaat menee piiloon. Hyppäsit sä? Heippa! Heippa Malta! No heippa! Mennäänkö talliin takas? Mennäänkö? Vieläkö ootte pian?